No joo, lähetään hakee kuormapuita. Mä oon tuohon nyt ajanut vaan läjään niitä, että saa kot pihaan niitä. Niin lähetään hakee kuorma HJ:lle. Saavuttiin tänne. Siinä on puita ja popkettia. Täällä on lisää puita ja tuossa on se liukas kohta, mikä oli ihan neljäkasta. Ja nyt pitäis tämä saada täällä kääntymään. Pitää kahtoa tuota mökin kulumaa, että se tulee, liikkeelle. Kääntää päätä vähän hitaammin, kun ei häviä kahtoa tuota kypäräkameraa. Nyt sitä ei kärsi kääntää jo noin. Ja sitten eteen. Sehän olisi siinä. Löytyi hanskat, arveli, että jäi kotiin. Se oli jonkinlaista. Kepahusta mulla. Jaa niin, liinat. Kuhan ne sieltä on. Risuukin oli hyvä.
Kyllä siinä pieneen kärryin alkaa olla. Nyt on katsottava, kuvaako kamera. Olisiko se kuva painoa? Kyllä sillä sekunnit juoksee, mutta viiveellä. Sitten köytetään. Pari lukkoa ja yksi liina meille tänään riittää. Tuo heitetään tuonne. Onpas se säkkärälläsi. Kierretti. Nousella. Joo. Siinähän ne meni. Jos kamera-akku loppuu, niin, tai jos tää siis katkee yllättäen, niin kamera-akku on niin huonosti latautuvaa mallia. Sitten hiivimme tielle varovasti. Ei tuu kukaan toista sattaa kylykkä. No joo, nyt sinä oottelee sisu tuossa. Onko sen tuon takaa luuku, niin osaa paremmin perro. Siitä se lähti. Joo. Täytyypä se irrotella siinä, niin nostetaan kohta pois. Kuormalla vaan kiskosta tämmösen. Tai hyllyorresta tämmösen nosto. Toivottavasti kestää akku kamerassa.
toitetaan sisään. Pysyy laajat ehjänä paremmin. Eiköhän se siihen purkaan. Siinähän se on. Ulosottamassa. Joo. Siihen niitä nyt tulee sieltä. Mutta tämmöstä. Palaillaan. Se on moro.